itse olen vaikuttanut siihen energiansäästöön sillä, että olen laskenut meidän kotona lämpötilaa. Sitten mä ajattelin, että kun se meni niin hyvin eikä se tuntunut oikeastaan missään, niin mä laskin sitten toisellakin asteella ja on ollut oikein hyvä. Suomessa syntyy tulevaisuudessa paljon uusia työpaikkoja vihreän energian ympärille. Sen takia Metsäkin justiinsa vaihtoi oman asunnon sähkön suomalaiseen ekosähköön. Eikä se oikeastaan edes näkynyt sähkölaskussa. Suuri osa siitä kuitenkin on nykyään vain noita veroja ja siirtomaksuja. Haluan, että kaikkialla on hyvä asua, eikä kenenkään tarvi muuttaa pois kotoa, koska siellä ei enää pysty asumaan. Siksi mä suljen aina valot, kun lähden, enkä latraa vettä suihkussa. Äitikin sanoo aina, että pitää käydä nopeasti suihkussa. Toiveeni on, että kun minun lapset ja lapsenlapset ovat joskus minun ikäisiä, niin heidän ei tarvitsisi huolehtia alati nousevista energiahinnoista. Kun naapurin Jarmo kertoi maalämmöstä ja siitä, että kuinka paljon vähemmän rahaa kuluu talon lämmityksen vuodessa, niin minäkin vaihdoin maalämpöön ja olen ollut todella tyytyväinen.